keltainen paita, siniset housut, keltaiset sukat ja näin on ottelun ensimmäinen erä lähtenyt käyntiin. Kanadan joukkueen ykkösketjun keskushyökkäjänä numero 77 Phil Esposito. Ruotsin joukkueen maalissa on Hardy Åström. Heidän puolustuksessaan tällä hetkellä 8 Stig Salming ja 4 Ulf Weinstock. Sitten ketjuna 22 Per-Olof Braasar siinä kiekon kanssa. Numero 17 Bengt Lundholm ja numero 15 Rolf Edberg. Ottelun erotuomarina on Suomen Raimo Sepponen. Linjatuomareina Suomen Carl Gustav Kaisla, hänen numeronsa on 9 ja toisena linjatuomarina Itävallan Harri Westreicher. Toistaiseksi yhteydet täältä jääkiekkoilun maailmanmestaruuskilpailuista ovat pelanneet kotimaahan hyvin, mutta aloittaessani tämän ottelun selostusta en todellakaan tiedä, tuleeko ääni edes perille. Toivottavasti tulee. Ja toivottavasti minäkin ottelun kestäessä saisin tiedon siitä tänne Wieniin. Andersson, Kent-Erik Andersson tämän joukkueen, tämän ketjun laitamiehenä tällä hetkellä. Ja niin menee Kanada ottelussa 1-0 johtoon, kun ottelun ensimmäistä erää oli kulunut 2 minuuttia 7 sekuntia. Wayne Merrick purjehtii yksin läpi ja laukaisee kiekon ohi Hardy Åströmin ja näin Kanada johtaa ottelua 1-0. Wayne Merrick pääsee nokatusten Åströmin kanssa ja harhauttaa maalivahdin, tekee 1-0, kun ottelun ensimmäistä erää oli kulunut 2 minuuttia 7 sekuntia. Syöttäjäksi maaliin merkitään numero 2 Rick Hampton. Kanadan maalissa numero 35 Tony Esposito. Ruotsin puolustuksessa tällä hetkellä numero 7 Stefan Persson ja hänen pakkikaverinaan on numero 6 Mats Valtin. Ruotsi vaihtaa. Puolustukseen tulevat Stig Salming ja Ulf Weinstock. Kanadan joukkueen puolustuksessa ovat tällä hetkellä numero 3 Greg Smith ja 6 Dennis Kearns. Illan ensimmäisessä ottelussa Tšekkoslovakia voitti neuvosto 4-3 ja tilanne ennen tätä illan toista ottelua on se, että Tšekkoslovakia johtaa pisteen erolla ennen Ruotsia. Samassa pistemäärässä on Neuvostoliitto 3., 4. Kanada, jolla on 9 pistettä. Mikäli Kanada nyt voittaisi tämän ottelun, niin silloin A-sarjan kärki tasoittuisi huomattavasti. Kaikki 4 joukkuetta omaisivat edelleen mahdollisuudet maailmanmestaruuteen, koska Kanadan voittaessa 4 kärkijoukkuetta olisivat 2 pisteen sisällä. Kanadalla on tällä hetkellä kentällä heidän ykkösketjunsa, jossa laitamiehinä pelaavat numero 8 Ron Ellis ja numero 14 Ralph Quasten. Keskushyökkäjänä on
Phil Esposito. Weinstock tuo kiekkoa ylös, hyvä syöttö tuolle keskialueelle. Ruotsilla on kentällä nyt heidän 4. ketjunsa, joka on koottu saman periaatteen mukaan kuin voittoottelussa Neuvostoliittoa vastaan. Laita hyökkäjinä tässä pelaavat numero 10 Martin Karlsson ja 18 Lars Gunnar Lundberg. Ja keskushyökkäjänä vuorostelee yksi pelaaja kolmikosta Brassar, Eriksson, Andersson. Tällä hetkellä oli kentällä Brassar, sitten Ruotsi on jo ehtinyt vaihtaa. Puolustuksessa ovat numerot 28 Lars Zetterström ja 26 Lars Zetterström ja 28 Lars Lindgren. Tiukka tilanne ja Kanada menee ottelussa 2-0 johtoon. Ottelun ensimmäistä erää oli kulunut 4 minuuttia 45 sekuntia. Kanada on siirtynyt pelissä nyt jo 2-0 johtoon. Tässä tulee heidän johtomaalinsa uudelleen. Siinä pelattiin jälleen Martin Åström ulos. Maalin viimeisteli Pierre Larouche. Maalin syöttäjänä sama mies kuin ensimmäisessäkin maalissa, eli Rick Hampton, numero 2, joka pelaa puolustajana. Hänen puolustajakaverinaan on numero 5, Karol Vadnaa. Pitkä kiekko. Kanadan ketjuyhdistelmä, joka tällä hetkellä on kentällä, koostuu seuraavista pelaajista. Numero 7, Rothschild. Hallo, hier ist Wien PTT. Hören Sie mich, Helsinki? Hallo, Helsinki. Hallo? Ja, können wir bitte, wir haben eine Sendung, bitte. Antworten Sie nicht, bitte. Kanadan puolustuksessa nyt Karol Vadnaan kanssa on numero 23 Phil Russell. Roland Eriksson numero 12 Ruotsin joukkueessa, hänen laukauksensa, jonka Esposito torjuu eteen. Siellä on yhdeltä pelaajalta pudonnut mailakin jo jäälle. Valttiin tuo kiekkoa ylös ja katsoo kenelle syöttäisi. Ei löytynyt ainakaan toistaiseksi oman joukkueen miestä. Pitää edelleen kiekkoa hallussaan ja menettää sen melko kovakouraiseen taklaukseen. Sepposen käsi on pystyssä. Siinä tulee ottelun ensimmäinen rangaistus. Rangaistuksen syynä on poikittainen maila. Kanadan joukkue protestoi tuota päätöstä vastaan, mutta kyllä Sepponen on aivan oikeassa. Suomalaiserotuomari Raimo Sepponen on viheltänyt näissä kisoissa hyvin ja pitää langat käsissään. Numero 28 Erik Veille 2 minuuttia poikittainen maila ja tällöin ottelun ensimmäistä erää oli kulunut 6 minuuttia 9 sekuntia.
Näin Ruotsi pääsee ensimmäisen kerran pelaamaan 5 kenttäpelaajalla 4 vastaan. Ottelussa Neuvostoliittoa vastaan Ruotsin ylivoimapeli onnistui hyvin. Ruotsi teki silloin 2 maalia ja pohjusti näillä yllätysvoittoaan 5-1. Kun nämä joukkueet kohtasivat perussarjassa toisensa, silloin Ruotsi voitti luvuin 4-2. Ruuhka. Paitsio. Aloituksessa vastakkain Esposito ja Brastar. Numero 16 Ruotsin joukkueessa, hän on Mats Åhlberg, sitten 12 Roland Eriksson, 8 Stig Salming. Ruotsilla nyt siis ylivoimapeli meneillään. Roland Eriksson pääsee läpi, hänen laukaiseekin sieltä Kanadan puolustuksen välistä, mutta maalivahti Toni Esposito on valppaana ja torjuu laukauksen. Rangaistusaika on Veilillä jäljellä vielä 47 sekuntia. Ottelun ensimmäistä erää on pelattu noin 7,5 minuuttia. Kanada johtaa 2-0. Bengt Lundholm, sitten Edberg, numero 15. Kolmantena hyökkäjänä pelaajana on kentällä 23 Andersson, joka onkin kiekon kanssa siellä, menettää sitten kiekon. Niin Kanada purkaa tilanteen ja Ruotsi joutuu kehittelemään uudelleen hyökkäyspunontojaan. Kiekkoa tuo ylös Bengt Lundholm, jota verrataan jo uudeksi Tumbaksi. Hän pelaa maajoukkueessa samalla numerolla kuin mitä aikanaan pelasi Sven Tumba, siis numero 17. Ja niin on Kanada täysilukuinen. Ruotsi ei saanut tuon 2 minuutin aikana mitään näkyvää aikaan. Vadna syöttää siinä punaviivan tuntumaan. Punapaidat eivät saa kiekkoa haltuunsa ja siitä tulee pitkä kiekko. Aloitus, Kanadan kenttä päätyy. Yksi Kanadan joukkueen pelaajista on loukkaantunut ja hänet autetaan pois pelaaja-aitiosta. Numero 14, Ralf Klassen.
Andersson sen valttiin. Kanadalaiset tarjoavan annan loppuelle Sepposen käsi on pystyssä ja ottelun ensimmäistä erää on kulunut 9 minuuttia 20 sekuntia, kun Kanadan joukkue saa toisen rangaistuksen. Syynä on kyynärpäätaklaus. Rangaistusaitio on sama pelaaja kuin ensimmäiselläkin kerralla, numero 28, Erik Weil. Ensimmäisellä kerralla he onnistuivat. Tässä tilanteessa Kanada johtaa peliä 2-0. Ensimmäistä erää oli ehtinyt kulua vain 2 minuuttia 7 sekuntia, kun Wayne Merrick johtoon ja sitten otteluaika oli kulunut 4.45. Maalintekijänä Pierre LaRouche. Zetterströmin laukaus ja maalivahti Esposito ei todella nähnyt minne kiekko ponnahti, käsisyöttö, siitä johtuu tuo pelikatko. Kanada vetää pitkän kiekon tuonne Ruotsin kenttäpäätyyn. Näin kuluu hieman aikaa. Kanadan puolustuksessa tällä hetkellä numero 3 Greg Smith ja numero 6 Dennis Kearns. Kearns kiekon kanssa ja osuu oman joukkueen pelaajaansa. Hyökkääjäpelaajina heillä tällä hetkellä ovat kentällä numero 11 Walt McKechnie ja numero 18 Jan Provenot. Kiekko jälleen tuonne Ruotsin kenttäpäätyyn. Ensimmäisestä erästä on kulunut yli puolet. Erää on jäljellä runsaat 9 minuuttia ja Kanadan 2-0 johto säilyy. Zetterström. Salming. Paitsio. Erik Weilin jäähyä on vielä jäljellä 15 sekuntia. Sen jälkeen kun Ruotsi aiheutti näiden maailmanmestaruuskilpailujen ensimmäisen yllätyksen voittamalla Neuvostoliiton 5-1. Jälkeen Kanada sai myös uutta puhtia otteisiinsa, koska he totesivat, että heillä on tämän Ruotsin yllätysvoiton jälkeen mahdollisuuksia vaikka maailman mestaruuteen, ja Kanada vaihtoi majapaikkaansa näissä kisoissa. Järjestäjät ovat majoittaneet kaikki joukkueet samaan hotelliin, mutta Kanada halusi päästä eroon tästä leikillisesti sanottuna kolhoosista. He eivät halua olla tekemisissä muiden joukkueiden kanssa keskittyessään loppusarjan mitaliotteluihin. Kanadan joukkue on täysilukuinen.
puolustaja Lindgren ei siinä vapaasta tilanteesta saanut kiekkoa ohi maalivahti Esposito. Ellis, hänen laukauksensa, joka kuitenkin menee etukulmasta yli. Andersson. Ja siellä on ensimmäinen kahinakin jo syntymässä. Tuomari kolmikko on rauhoittamassa pelaajia. Tuleeko tuosta nyt rangaistuksia vai ei? Tilanteesta selvitään pelkällä säikähdyksellä, rangaistuksia ei tule ja molemmat joukkueet voivat jatkaa täysin miehistöin. Weinstockin hyvä avaussyöttö, sitä ei kuitenkaan keltapaitaiset saa haltuunsa ja nyt tulee jälleen 2 minuutin rangaistus. Syynä on poikittainen maila. Tässä näemme hidastettuna tilanteen, jolloin ruotsalaispuolustaja Lars Zetterström pääsi Phil Espositon kanssa 2 kesken, ei kuitenkaan onnistunut tuossa laukauksessaan ja jälleen tulee rangaistus Kanadan joukkueelle. Rod Gilbert yrittää protestoida siinä erotuomarille Raimo Sepposelle. Rangaistuksen saa numero 23, Bill Russell. Tällöin on ottelun ensimmäistä erää kulunut 13 minuuttia 17 sekuntia. Tunteet ovat kuumana myös katsomossa ja sieltä pahimmat rähinöitsijät joudutaan poistamaan. Melko sähköiseltä tuntuu ilmapiiri tällä hetkellä kaukalossa, kun ensimmäistä erää on pelattu vajaat 14 minuuttia. Kanada johtaa 2-0. Hans Jaks kiekon kanssa Ruotsin joukkueessa numero 24, sitten Olberg. Hänen syöttönsä ei tavoita enää Jaksin mailaa ja niin Kanada pääsee katkaisemaan tuon ruotsalaishyökkäyksen. Kiekkoa tuo nyt ylös Brassar. Ja jälleen Kanada vetää pitkän kiekon kohti Harti Åströmin vartioimaa maalia. Zetterström jättää kiekon maalinsa takana Brassarille, jonka avaussyöttö epäonnistuu.
Lindgren, Zetterström. Ja ei siinä Ruotsikaan tunnu saavan hyökkäyksiään käyntiin. Maalivahti Esposito veti kiekon kohti Ruotsin kenttäpäätyä. Ja Ruotsi oli tehnyt väärän vaihdon. Heillä oli yhteen aikaan 6 kenttäpelaajaa ja siitä tulee rangaistus Ruotsin joukkueelle. Ruotsi saa 2-minuuttisen syynä väärä vaihto. Tällöin on ottelun ensimmäistä erää kulunut 14 minuuttia 29 sekuntia. Seurauksena on pieni penkkirangaistus Ruotsin joukkueelle. Kanadan joukkueesta istuu rangaistusaitiossa edelleen Phil Russell. Hänen rangaistuksestaan on jäljellä 48 sekuntia. Ruotsin joukkueen rangaistusta lähtee istumaan numero 18. Lars Gunnar Lundberg. Näin on kummallakin joukkueella nyt 4 kenttäpelaajaa. Hetken kuluttua Kanada kyllä saa jo 5. mukaan. Andersson. Sitten puolustuksen Lindgren. Andersson purjehtii siinä Kanadan joukkueen puolustuksen läpi ja vältti hienosti kanadalaisen puolustajan Vadnan taklauksenkin ja Vadnan törmäsi varmasti suureksi harmikseen kohti laitaa. Kanada on saanut jo täyden miehistön kentälle. Ottelun ensimmäistä erää on jäljellä 4 minuuttia 33 sekuntia. Kanada johtaa 2-0 ja Ruotsin rangaistusaika on jäljellä minuutti 3 sekuntia. Kanadan puolustuksessa Köns. Köns edelleen. Kanada pelaa nyt siis miesylivoimalla. Espositon jatkolaukauksen torjui Åström. Ja niin Ruotsi pääsee purkamaan Kanadan pakkopelin. Roland Erikssonin löysä kuti kohti Espositon vartioimaa Kanadan maalia. Sitten velimies Phil tuo kiekkoa ylös. Maaliin Phil Espositon laukaus. Kanada johtaa ottelua 3-0, kun peliä oli käyty 16 minuuttia 26 sekuntia. Kanada on ottanut nyt jo 3-0 johtoaseman. Numero 77 Phil Esposito laukaisee tarkasti maalin oikeaan nurkkaan ja niin Kanada johtaa 3-0. Vain 3 sekuntia olisi vielä tarvinnut aikaa kulua, kun Ruotsi olisi saanut täyden miehistön kentälle. Miesylivoimallaan Kanada onnistui siis tekemään jo 3. maalinsa. Ja johtaa nyt aika selvän tuntuisesti Ruotsia vastaan. Kanada on hallinnut ensimmäistä erää. Ruotsi varmasti pumppasi parhaat voimansa toissapäivänä voittoottelussaan Neuvostoliittoa
Neuvostoliittoa vastaan. Ja Ruotsin joukkueen valmentaja Virus Lindberg on ilmoittanutkin, että tai ilmeisesti jo alkanut aamusta alkaen selitellä mahdollista tappiota sanomalla, että hänestä tuntuu, että hänen suojattinsa ovat melko väsyneitä maailman mestaruuskilpailujen otteluruljanssista. Brassar. Sitten Salming. Raymond, joka johtaa kisojen pahojen poikien listaa. Hänellä on eniten jäähyminuutteja. Ruotsin rivit ovat tällä hetkellä pahasti sekaisin. Nyt kuitenkin tulee nopea vastaisku. Åhlberg saa kiekon edelleen. Lundbergin laukauksen kuitenkin Esposito torjui hyvin. Ja siten tilanne on edelleen 3-0 Kanadan eduksi. Paitsio. Ottelun ensimmäistä erää on tällä hetkellä jäljellä 2 minuuttia 13 sekuntia. Paitsio. Ottelun päätuomarina on siis Suomen Raimo Sepponen ja linjatuomareina Suomen Carl Gustav Kaisla ja nyt kuvassa on Itävallan Harri Westreicher. Lindgren, sitten Andersson, joka on niitä harvoja ruotsalaishyökkäjiä, joka tässä ottelussa on toistaiseksi ainakin jaksanut yrittää. Gilbert, hänen laukauksensa kohti Åströmin vartioimaa maalia. Ja niin Kanada edelleen hyökkää. Kanada on jaksanut pitää melko kovaa vauhtia. Saa sitten nähdä, kuinka poikien rahkeet kestävät. Ja jälleen tulee rangaistus Kanadan joukkueelle. Pelikatko ja Gilbert 2 minuuttia poikittainen maila. Tällöin ottelun ensimmäistä erää kulunut 18 minuuttia 37 sekuntia. Tämä oli jo 4. 2-minuuttinen, joka tulee Kanadan joukkueen osalle tässä ensimmäisessä erässä. Ruotsi on saanut myös 1 2-minuuttisen. Syynä oli silloin väärä vaihto. Tuon 2-minuuttisen aikana Kanada onnistui ylivoimapelissään ja siirtyi 3-0 johtoon. Nyt Ruotsi pääsee jo 4. kerran pelaamaan 5-4 vastaan. Toistaiseksi ei tehoa ole näissä ylivoimatilanteissa ollut nimeksikään. Tuskin yhtään laukausta kohti Espositon vartioimaa maalia. Ensimmäisen erään viimeinen peliminuutti on samalla lähtenyt käyntiin. Otteluaika on jäljellä 57 sekuntia. Perssonin laukaus, joka olisi mennyt runsaastikin yli maalin. Esposito kahmi kiekon kuitenkin haltuunsa. Aloituksessa ovat vastakkain Esposito ja Eriksson. Numero 12 Roland Eriksson. Valtin. Roland Eriksson. Valtinin syöttö ei tavoittanut keltapaitaa.
30 sekuntia, vajaat 30 sekuntia enää ensimmäistä erää jäljellä. Kanada johtaa 3-0. Jaks menossa läpi, yritti potkaistakin kiekkoa siinä Kanadan maaliin. Potkaisemalla tehtyä maalia ei tietenkään hyväksyttäisi. Tuosta ei tule pitkää kiekkoa. Hetken kuluttua ensimmäinen erä ensimmäinen erä on päättynyt ja Kanada saa ensimmäisen erän jälkeen 3-0. Me palaamme kuvaan täältä Wienistä sitten, kun ottelutapahtumat menevät eteenpäin. Hyvät katselijat, nyt olemme siirtyneet suoraan lähetykseen tänne Wienin Stadthalleen, missä yleisöä on tupa täynnä, tai ainakin lähes tupa täynnä, noin 8500 katselijaa seuraamassa tätä Kanadan ja Ruotsin välistä ottelua, jonka toista erää on tällä hetkellä pelattu tasan minuutti. Kanada johtaa peliä ensimmäisen erän jälkeen ensimmäisessä erässä tekemillään maaleilla 3-0. Ruotsi oli ensimmäisessä erässä selvästi altavastaajan asemassa. Ruotsin joukkueen pelaajat jollain lailla aristelivat vastustajiaan. Kanada hyökkäsi erittäin aggressiivisesti, käytti melko holtittomasti myös vääriä otteita. Seurauksena olikin 4-2 minuuttista, mutta noiden rangaistushetkien aikana Ruotsi kuitenkin oli ihmeellisen säyseä, ei saanut mitään näkyvää aikaan ja niinpä Kanada selvisi rangaistusminuuteista ilman suurempaa tuskaa. Molempien joukkueiden kannalta tämä ottelu on tietenkin erittäin merkittävä. Se on ehkä merkittävämpi nimenomaan kanadalaisten kannalta asiaa puntaroitaessa. Mikäli Kanada tämän ottelun voittaa, niin silloin Kanada on erittäin vahvasti vielä mukana jopa maailmanmestaruusmitaleja jaettaessa. Kanadan sarja-asema ei tämän päivän voitolla parane sijoituksellisesti yhtään. Kanada pysyisi joka tapauksessa 4. mutta nousisi 11 pisteeseen, eli 3 pisteen päähän johdossa olevasta Tsekkoslovakiasta ja 1 pisteen päähän Ruotsista ja Neuvostoliitosta. Ruotsin maalissa siis tänään Hardy Åström, jonka pelinumero on 30, siinä Ruotsin hyökkäys, ja Lars-Erik Erikssonin laukauskin. Sitten ruotsalaisen hyökkäys jatkuu ja Esposito Kanadan maalissa torjuu rintapanssarillaan. Tilanne jatkuu, nyt on Ruotsilla melko hyvä ote, Perssonin laukaus ohi maalin. Kanada ei kuitenkaan hermostu eikä yrittänytkään pitkällä kiekolla saada pelikatkoa ja pelaajavaihtoja. Roland Eriksson tuo kiekkoa, syöttää sen Mats Valtinille. Ja siinä Nils-Olof Olssonin laukaus, sitten Esposito. Ja tuolta rystypuolelta hän vetäisi oman laukauksensa Ruotsin maalin etunurkkaan, mutta Hardy Åström oli siinä tarkkana, eikä hänellä ollut pieniäkään vaikeuksia kanadalaislaukauksen torjumisessa. Toista erää tällä hetkellä pelattu vajaat 3 minuuttia, tarkalleen sanottuna 2 minuuttia 56 sekuntia ja Kanada johtaa 3-0. Kön. Gilbert. Kanadalla hyviä tilanteita siellä Ruotsin maalin edessä. Sitten Åhlberg. Syöttö Jaksille, tämän laukaus ohi maalin.
Wayne Merrick, numero 12 Kanadan joukkueessa, yritti siinä poikki kentän syöttöä. Sitten Jack, mutta hän viivytteli laukauksessaan ja Kearns sitoi miehen hyvin. Gilbert tuo kiekkoa yli punaviivan, yli keskiviivan ja vetää tuonne kenttäpäätyyn, missä Merrick ja Salmin käyvät rajua nahinaa. Brassar. Lindgren Ruotsin puolustuksessa ja tuosta tulee pitkä kiekko. Toista erää on pelattu 4 minuuttia 21 sekuntia. Minkäänlaisia tilastomerkintöjä ei tässä erässä ole tullut. Kanada aloitti toisen erän vajaalla miehistöllä, kun Gilbert istui rangaistustaan 37 sekunnin ajan vielä toisen erän alussa, mutta Ruotsi ei tuolloinkaan päässyt ahdistelemaan Kanadan maalia. Ja Kanadan peli pyörii sitkeästi siellä Ruotsin puolustusalueella, vaikka molemmat joukkueet ovat täysilukuisina. Niin pääsee Ruotsi nyt purkamaan tuota tilannetta. Edberg joutuu vetämään kaukaa. Tässä on nyt asetelma lähes samanlainen kuin mitä se oli Tsekkoslovakian ja Neuvostoliiton välisessä ottelussa ottelun alkuhetkillä, jolloin Tsekkoslovakian raivokas yritys sai Neuvostoliiton rivit aivan kokonaan sekaisin. Silloin Neuvostoliittokin joutui yrittämään hätäratkaisuja, pelkkiä kaukolaukauksia, jotka eivät olleet lähelläkään onnistumista. Tsekkoslovakia voitti tuon ottelun 4-3. Ruotsi on nyt huomattavasti parantanut peliotettaan ensimmäiseen erään verrattuna. Valtiin, sitten Zetterström, Eriksson ja siellä oli Lars Eriksson edennyt paitsioon, siitä johtui tämä pelikatko. Ruotsin varamaalivahtina on tänään Göran Högsta, numero 1, joka pelasi loisto-ottelun Neuvostoliittoa vastaan, mutta loukkaantui kolmannen erään viimeisillä minuuteilla. Reväytti jalkansa, on saanut täällä parhaan mahdollisen hoidon ja on ainakin varamiehenä tässä ottelussa. Esposito purjehtii väellä ja voimalla laidasta läpi ja sinne menee Ruotsin maaliin kiekko. Kanada on ottanut ottelussa 4-0 johtoaseman ja valmistelee tästä voittoaan. Esposito todella menee voimakkaasti laidasta läpi, syöttää maalin eteen, missä maalivahti Åström haparoi ja paikalle syöksyy Ron Ellis. Ron Ellis, joka siirtää kiekon maaliin ja näin Kanada johtaa ottelua 4-0. Peliaikaa oli toisesta erästä kulunut 5 minuuttia 57 sekuntia. Brassar
Lundberg. Ruotsin joukkueen pelaajat siellä törmäilevät toisiinsa. Rivit ovat pahasti sekaisin. Brassar. Martin Karlssonin laukaus, jonka heittäytyvä kanadalaispuolustaja sai kuitenkin haltuunsa. Ruotsin painostuksen poikanen jatkuu, mutta Kanada purkaa tilanteen. Karlsson, sitten Brassar. Karlssonin laukaus. Kova ruuhka Kanadan maalin edessä. Siellä on miestä pitkittäin ja poikittain. Kiekko jossain kanadalaispelaajien alla. Ja niin Kanada pitää maalinsa edelleen puhtaana. Numero 22 Brassar menetti kiekon. Martin Karlsson laukaisee. Esposito menettää myöskin hallinnan kiekkoon. Huitoo siinä mailallaan siksi menestyksellisesti, että kiekko loppujen lopuksi pysähtyy hänen mailaansa. Ja tämän jälkeen pelaajakaverit kaatuvat yksitellen vielä kiekon päälle. Siitä johtui tuo pelikatko. Otteluaikaa jäljellä toisessa erässä 12 minuuttia 27 sekuntia. Kanada johtaa vakuuttavasti 4-0. Yleisö viheltää, kun suomalaistuomari Raimo Sepponen ei vihellä rangaistusta, vai viheltääkö? Ei hän vihellä tuosta rangaistusta. Yleisön mielestä kanadalaispelaaja siitä kaadettiin kampituksen voimalla, mutta Sepponen oli hyvin sijoittunut ja varmaan totesi, että kanadalaispelaaja siinä sortui omaan näppäryyteensä ja siksi ei jäähykään ollut paikallaan. Voimaa kanadalaiset kyllä käyttävät erittäin paljon ja ruotsalaiset aivan selvästi jopa hieman aristelevat vastustajiaan. Payment, hyvä syöttö maalin eteen ja Kanada johtaa 5-0. Siinä oli todella koulumaali. Payment syötti ja LaRouche jatkoi hänen syöttönsä tyhjään maaliin. Näin on Kanada siirtynyt jo 5-0 johtoon, kun ottelun toista erää oli ehditty pelata 8 minuuttia 15 sekuntia. Payment tuo voimalla kiekon läpi ruotsalaispuolustajien, syöttää vasemmalle ja LaRouche jatkaa tyhjään maaliin 5-0. Torschützenummer 16 LaRouche nach Kastenmeier Payment. Goal scored by number 16 LaRouche. Assistant number 9 Payment. Ottelun voittajassa ei varmasti enää ole epäilyksiä. Ruotsi ei ole pystynyt latautumaan tämän loppusarjan ensimmäiseen tärkeään otteluunsa alkuunkaan niin hyvin kuin siltä saatettiin odottaa. Ruotsi on ollut pelkkä vastaantulija ja 6-0. Maalin viimeistelee Esposito. Hyvin oli siellä myös peittämässä Hardy Åströmin näkyvyyttä Al McAdam. Tuossa tulee tuo tilanne uudelleen. Esposito laukaisee. Ruuhka on Ruotsin maalin edessä ja kiekko menee verkkoon. Toista erää pelattu 8 minuuttia 37
7 sekuntia. 8.37. Kanada teki siis 2 maalia pikavauhtiin. Ainoastaan 22 sekuntia ehti kulua 2 maalin välillä. 6-0. Tästä saattaa tulla oikea murskavoitto Kanadalle. Die Richtigstellung Torschütze Nummer 8, Ellis nach Pass der Nummer 77. Ottelun virkailijoilla tuntuu olevan hieman epäselvyyttä maalintekijästä. Es kommt nur ein Assistent dazu, ein zweiter Passgeber, die Nummer 25, McAdam. Torschütze bleibt die Nummer 77, Phil Esposito, nach Pass der Nummer 8, Ellis, sowie der Nummer 25, McAdam. Pitkässä turnauksessa tulee tietenkin pikku lipsahduksia virkailijoille nimenomaan maalintekijöiden ja maalin syöttäjien suhteen. Katsotaan nyt ensin tämä Ruotsin tilanne tuossa loppuun ennen kuin palataan tuohon Kanadan 6. maaliin, jonka teki siis Phil Esposito. Ja syöttäjiksi merkittiin 2 miestä, numero 25 Al McAdam ja numero 8 Ron Ellis. Andersson. Valtiin. Sitten puolustuksessa on Zetterström, paha harhasyöttö. Ruotsalaispuolustajan paha harhasyöttö suoraan kanadalaispelaajan mailaan. Sitten Gilbert pääsi siinä jo laukaisemaankin, mutta Hardy Åström Ruotsin maalista torjui. Hetken kuluttua on ottelun toista erää pelattu ensimmäiset 10 minuuttia. Kanada johtaa 6-0. Toista erää on tällä hetkellä pelattu yli 10 minuuttia ja Kanada johtaa edelleen 6-0. Tällä hetkellä on ottelussa tuollainen leppoisa tunnelma. Voi olla, että Kanadakin alkaa pikkuhiljaa jo hellittää. He ovat pumpanneet ottelun ensimmäisellä puoliskolla ilman Ruotsin pallosta ulos. Ruotsalaiset varmasti alistuvat kohtaloonsa. Tuosta ei vihelletä pitkää kiekkoa ja Ruotsi alkaa kehitellä uutta hyökkäystä valttiin. Joutuu jättämään kiekon taakseen. Persson punaviivan jälkeen veti kiekon. Kenttä päätyy. Näin pääsee jälleen kanadalainen läpi. Vetää ohi. Siinä oli Larus yksin läpi, mutta veti ohi Ruotsin maalin ja niin numerot pysyvät muuttumattomina. Kanadan puolustaja Phil Russell siellä pyyhkii ruotsalaispelaajan nenää. Melko selvä rike siinä, jonka kuitenkin suomalaisen rotuomari Sepponen katsoi sormiensa läpi. Pitkä kiekko ja aloitus jälleen Kanadan kenttäpäätyyn.
Tieto Suomesta kertoi äsken, että ääniyhteys olisi sinne poikki. Olisi tietysti mukava kuulla, onko tilanne edelleen samanlainen. Esposito jättää jälleen kiekon sinne omalle puolustukselleen. Sitten Weinstock ja Esposito pikaluistelussa, joka päättyi tasapeliin. Esposito saa kiekon, hyvä syöttö eteen. Siellä tulee hutilaukaus. Ellis uudelleen kiekon kanssa, syöttö Espositolle, tämä jatkolaukaus ja Åström torjuu. Espositokin käy siinä onnittelemassa Ruotsin maalivahtia Hardy Åströmiä. Ellis syöttää Espositolle, joka vetää heti. Hänen laukauksensa ei kuitenkaan nouse tarpeeksi korkealle yli heittäytyvän Åströmin suojuksien. Ja niin Ruotsi selviytyi tuostakin tilanteesta hyvin, mutta koko ottelua ajatellen Ruotsin asiat ovat enemmän kuin huonosti. Ruotsi on häviöllä 0-6. Heidän pelinsä ei kulje alkuunkaan. Kanada on kentällä se osapuoli, joka määrää tahdin ja tulee voittamaan tämän ottelun varsin kevyesti. Zetterström. Russell. Kanadan puolustaja Russell ottaa tuolta omalta puolustusalueeltaan kiekon, sitten Gilbert. Syöttö oikealle. Sieltä sen saa Ruotsin Andersson ja tilanne on paitsio. Ruotsi aloitti nämä maailmanmestaruuskilpailut todella näyttävästi. Se veti 5 voittoa heti kärkeen. Mutta sitten 6. ottelussa tuli takapakkia, kun joukkue hävisi Tsekkoslovakialle 1-3. 7. ottelussa sitten kaikki kulki kuin unelma. Neuvosto kaatui 5-1, joka onkin Ruotsin kaikkien aikojen suurin voitto virallisissa maaotteluissa Neuvostoliittoa vastaan. Nyt joukkueen 8. ottelu näiden kisojen aikana taas tuntuu menevän hieman mollivoittoisesti. Ensimmäisessä erässä tuli tappio sarrakkeeseen jo 3 maalia, toisessa erässä on tullut toinen mokoma lisää. Pientä nahinointiakin tuossa kentällä. Greg Weil, joka ensimmäisessä erässä Erik Weil, joka ensimmäisessä erässä istui jo 2 kertaa 2 minuuttia. Ei siellä oikein ole yhtä mieltä Ruotsin puolustajan Perssonin kanssa pelin tilanteista. Ja Valtinin harhasyöttö, paha harhasyöttö suoraan Kanadan joukkueen pelaajalle. Paymentin jatkolaukaus. Kyllä Ruotsin joukkue on todella nyt hätää kärsimässä ja siellä kyllä nyt jälleen käytetään rumiakin otteita. Mikäli erotuomarit tuon tilanteen havaitsivat, niin varmaan tulee rangaistuksia molemmin puolin. Ruotsin puolustaja Stefan Persson käy kuumana, mutta kuumana siinä kävivät myös kanadalaispelaajat. Näemmekö tässä tilanteessa tuota kahinointia? Hetken kuluttua tulee laukaus kohti Ruotsin maalia. Puolustaja Hampton laukaisee, maalivahti Åström torjuu. Siinä ei näytetty
sitä nahinointia ja tuomaristokin katsoi sittenkin, ettei rangaistuksiin ole syytä, paitsio. Erik Veil ja Stefan Persson jatkoivat siellä taisteluaan. Suomalainen linjatuomari Carl Gustav Kaisla on tässä aloituksessa. Kaisla on suoriutunut tuomaritehtävästään täällä erittäin hyvin, samoin kuin Raimo Sepponenkin. Weinstock. Smith. Salming, sitten Olberg, Brassar. Brassar uudelleen kiekko kanssa menettää sen kuitenkin. Ja tuosta syntyy ruuhka. Ottelun toista erää on jäljellä 5 minuuttia 13 sekuntia. Kanada johtaa 6-0. Kanada on mielestäni selvästi parantanut peliesityksiään MM-kilpailujen edetessä loppuaan kohden. Tämä on varsin ymmärrettävää, sillä Kanadan yhdistelmä ei ennen MM-kilpailuja päässyt kovinkaan paljon harjoittelemaan yhdessä, joten tottuminen vie oman aikansa. Nyt MM-kilpailujen edistyessä alkavat heidänkin kuvionsa luistaa paremmin. Ja tuskinpa on odotettavissa, että Kanada häviää toistamiseen Neuvostoliitolle niin murskaavasti kuin mitä se hävisi ensimmäisellä kierroksella. Siinä selvästi mailan päällä lyöminen ja tuosta pitäisi minun mielestäni tulla 5 minuutin rangaistus. Kanadan joukkueen puolustaja Karol Vadnaa joutuu rangaistusaitioon ja Raimo Sepponen ilmoittaa tuomionsa otteluvirkailijoille. Ja 5 minuuttia siitä tulee, aivan oikein. 5 minuutin rangaistus. Ja lisäksi vielä 10 minuutin käyttäytymisrangaistus, siis 5 plus 10 minuuttia. Mailan päällä lyömisestä saa siinä kanadalaispelaaja tuon 5-minuuttisen. Tuo hidastettu kuva kertoi varsin selvästi, että näin tapahtui. Ruotsin joukkueesta Kent-Erik Andersson oli tuon väkivaltaisuuden kohteena. Vielä kertaalleen tilanne. Mailan päällä lyömisestä tulee aina 5 minuutin rangaistus. Tämä on niin sanottu suuri penkkirangaistus, jona aikana ei rangaistava osapuoli saa ottaa uutta pelaajaa mukaan, vaikka vastustaja tekisikin maalin. Kun Vadnaa sai lisäksi tuon henkilökohtaisen 10-minuuttisen, niin rangaistusaitioon piti luistella myös toinen pelaaja sen jälkeen, kun Vadnaan 5-minuuttinen on kulunut umpeen. Hän joutuu jäämään vielä rangaistusaitioon kärsimään henkilökohtaista rangaistustaan.
sen 5-minuuttisen jälkeen pääsee tuolta rangaistusaitiosta peliin mukaan siellä istuva LaRouche, joka siis ei suinkaan ole itse saanut rangaistusta. Hampton käyttää mailaansa kuin heinämies. Katsotaan nyt, pystyykö Ruotsi tämän 5 minuutin aikana saamaan maalitiliään avatuksi. Johnny Esposito torjui varsin helposti Stefan Perssonin laukauksen, joka nousi liian ylös. Rangaistusaitiossa Vadnaa ja LaRouche keskustelevat kaikessa rauhassa pelin tiimellyksestä. Otteluaikaa on jäljellä toisesta erästä 3 minuuttia 57 sekuntia. Kanada johtaa 6-0. Kumpi joukkue tässä nyt oikein pelaa vajalla, herää kysymys. Paitsio, aivan alkeellisia virheitä. Ruotsi tekee siinä alkeellisia virheitä ja heidän ylivoimapelinsä ei kulje lainkaan. Kanadalla ei ole minkäänlaista hätää. Ei ainakaan ollut ensimmäisen minuutin aikana, jolloin se joutui pelaamaan 4-5 vastaan. Salming, Weinstock. Hänen syöttönsä toiseen nurkkaan menee sekin suoraan kanadalaispelaajalle. Olberg taisteli kuitenkin hyvin kiekon haltuunsa, mutta sitten Weinstockin syöttö epäonnistuu. Se menee kuitenkin Olbergille. Weinstock uudelleen, laukaus. Salming, sitten Karlsson. Salming, Karlsson, joka vetää pienestä kulmasta. Kanada vaihtaa tuossa vauhdissa. Uusia pelaajia tulee kentälle ja he saavatkin kiekon haltuunsa. Kova laukaus Åströmin vartioimaa maalia kohden. Maalivahti laittaa kuitenkin kiekon heti peliin ja niin Ruotsi lähtee kehittelemään hyökkäystä. Zetterström. Hänen syöttönsä nyt ei ole alkuunkaan ollut kovin hyvä. Hampton purkaa tilanteen. Kanadahan suorastaan leikittelee tässä tilanteessa, vaikka pelaa 4-5 vastaan. Ruotsi on selvästi alistunut. Se tulee häviämään tämän ottelun. Kysymys onkin nyt vain siitä, kuinka suurella maalierolla. Uumakalle. Whale lähetti siinä kiekon Ruotsin kenttäpäätyyn. Hetken kuluttua alkaa toisen erään viimeinen minuutti. Ja jälleen Kanada katkaisee helposti ruotsalaishyökkäyksen. Heppoiset ovat herrojen eväät tänään. Toisen erään viimeinen minuutti alkaa. Valttiin tuo kiekkoa ylös. Esposito ahdistelee häntä tehokkaasti. Ja niin saa Kanada jälleen kiekon. Eriksson. Sitten Zetterström.
Eriksson ja Paitsio. Toista erää on jäljellä enää 19 sekuntia. Kanada joutuu aloittamaan kolmannen erän edelleen 4 kenttäpelaajan voimalla. Vadnaan rangaistusta on jäljellä enää 46 sekuntia. Sen jälkeen alkaa kello käydä hänen osaltaan henkilökohtaisen 10-minuuttisen rangaistuksen merkeissä. Paymentin laukaus pienestä kulmasta. Hetken kuluttua soi summari. Kanadalla vielä siinä maalintekopaikka tämän toisen erään lopussa. Pitkä kiekko, ei tule pitkä kiekko, sitä ennen soi summeri. Ottelun toinen erä on päättynyt ja Kanada johtaa kahden erän jälkeen murskaavalla maalierolla 6-0. Ruotsin joukkueen peli on täydelleen tukossa ja tämän ottelun mielenkiinto on latistunut sitten ensimmäisen ja toisen erän jälkeen. Kysymys onkin enää tässä vaiheessa enää vain siitä, kuinka suureksi Kanadan voitto tulee muodostumaan. Tämän mekin tulemme näkemään kolmannessa erässä. Kolmannen erän alkaessa palaan ääneen jälleen täältä Wienin Stadthallesta. maalintekijänä Wayne Murray, syöttäjänä Rick Hampton. Tämä mies syötti myös Kanadan toisen maalin. Tuolloin oli otteluaikaa kulunut 4 minuuttia 45 sekuntia. Maalintekijänä Pierre LaRouche. Ja sitten 3-0 maalintekijänä Phil Esposito. Otteluaikaa tuolloin oli kulunut 16.26 ja maalin syöttäjinä olivat Greg Smith ja Ron Ellis. Nyt olemme siirtyneet kolmanteen erään. Kanada johtaa murskaavasti 6-0. Ottelun erotuomareina päätuomarina Suomen Raimo Sepponen ja linjatuomareina Suomen Carl Gustav Kaisla. Hänen selässään on numero 9 ja toinen linjatuomari on Itävallan Harri Westreicher. Hänen numeronsa on 12. Ja niin on Kanadan joukkue täysilukuinen. Vadnaan 5 minuutin rangaistus on päättynyt ja tämän jälkeen alkoi hänen henkilökohtainen 10-minuuttisensa juosta, joten Vadnaa on runsaat 10 minuuttia poissa ottelun kolmannen erän alusta. Kanadan puolustuksessa Smith tuo kiekkoa ylös. Päivän ensimmäisessä ottelussa Tšekkoslovakia voitti Neuvostoliiton 4-3. Ja kun Kanada tulee voittamaan tämän päivän toisen ottelun, niin käytännössä se merkitsee sitä, että mitalisarja sen kuin vain kiristyy ja mielenkiinto jääkiekkoilun maailmanmestaruuskilpailuja kohtaan kasvaa. Mitalisarjan ensimmäisen ottelukierroksen jälkeen siinä pelaavat 4 joukkuetta ovat 2 pisteen sisällä. Hampton. Puolustaja Hampton nousee aina välillä hyvin hyökkäyksiin mukaan ja kiekko Hardy Åströmin hanskassa, siitä pelikatko. Jo tässä vaiheessa voinen kertoa sen, että lähetykset täältä jääkiekkoilun maailmanmestaruuskilpailusta jatkuvat huomenna. Uutisten sekä ruotsinkielisten uutisten jälkeen on vuorossa lähetysottelusta Suomi-Saksan liittotasavalta. Joka toinen päivä täällä Wienissä pelataan nyt mitalisarjaa ja joka toinen päivä sarjaa sijoista 5-8.
päivän tulokset ovat jälleen tasoittaneet tätä mitalisarjaa niin paljon, että järjestäjät varmasti hykertelevät suorastaan tilanteesta, sillä mielenkiinto kisoja kohtaan nousee kaiken aikaa ja se tietää myös sitä, että maksaneita katselijoita tulee sittenkin kohtuullisesti, ei kuitenkaan niin paljon kuin alun pitäen odotettiin. Siinä Kanadan hyökkäys, joka päättyi railakkaaseen ohilaukaukseen. Paitsio. Ruotsin joukkueesta on kentälle tullut myös puolustaja numero 3 Jan-Erik Silverberg. Hans Virus Lindberg Ruotsin valmentajana ei ole saanut nyt joukkueeseensa sellaista puhtia, mitä sillä oli toissapäivänä voittoottelussa Neuvostoliittoa vastaan. Tänään Ruotsi on ollut selvästi altavastaajan asemassa, on alistunut Kanadan pelirytmiin. Kanadalaiset ottivat luulon pois ruotsalaisilta erittäin rajulla alkurynnistyksellään ja kovilla otteillaan, jotka hipoivat sääntöjen rajoja. Ensimmäisessä erässä Kanada saikin tililleen 4 2 minuutin rangaistusta. Ja maalivahti Åström siellä selvästi hätäili. Ruotsin onneksi kuitenkin joukkueen muut pelaajat saavat kiekon haltuunsa. Åhlberg pääsemässä läpi. Esposito, joka tässä ottelussa on tehnyt jo 2 maalia. Ja siellä tulee rangaistus Kanadan joukkueelle. Tämä rangaistuksen saava pelaaja luisteli kaikessa rauhassa aivan pokkana tuonne pelaaja-aitioon, ikään kuin mitään ei olisi tapahtunut. Nyt kun syntyy tuo ruuhka, Sepponen viheltää. Hänellä on käsi pystyssä, käsi nyrkissä. Jälleen tulee rangaistus Kanadan joukkueelle. Ottelun 3. erää on pelattu tasan 4 minuuttia. Rangaistusaitioon luistelee loppujen lopuksi hyvin kiltisti Wayne Merrick, joka tässä ottelussa teki Kanadan johtomaalin. Rangaistuksen syynä kyynärpäätaklaus. Ruotsi on istunut myös 1 2-minuuttisen. Syynä oli tuolloin väärä vaihto. Kanadan joukkueen osalle tuli toisen erän lopussa jopa 5 minuutin rangaistus, kun heidän puolustajansa Vadna käytti mailan päätä, vahingoitti ruotsalaispelaajaa. Kent-Erik Andersson oli iskun kohteena ja tuolloin erotuomarilla ei ole muuta ratkaisua tehtävänä kuin antaa 5 minuutin rangaistus silloin, jos vastapelaaja vahingoittuu mailan päällä lyömisen johdosta. Aloituksessa vastakkain Kanadan Paymont, joka on näiden kisojen paha poika. Hän johtaa jäähyminuuttien perusteella listaa, mutta on myös siistinyt peliään sitten kisojen alun melko paljon ja tässäkin ottelussa on ollut aivan kiltti poika. Silverberg, sitten Roland Eriksson
Silverberg uudelleen. Raymond. Kanada hallitsee erittäin hyvin tämän tilanteen joutuessaan pelaamaan vajaalla. Heidän puolustuksessaan ovat numero 20 Dallas Smith ja 6 Dennis Kearns. Hyökkäinä Ellis ja Esposito. Jaks. Eriksson ja Paitsio. Jälleen alkeellinen virhe Ruotsin joukkueen puolelta. Hyökkäjäpelaaja luisteli yli siniviivan ennen kuin kiekkoa tuova pelaaja oli päässyt leikkiin mukaan ja siitä syntyi Paitsio. Kanadalaisrangaistusta on enää jäljellä 5 sekuntia. Niin on Kanada jälleen täysilukuinen. Otteluaika on jäljellä lähes 14 minuuttia ja Kanada johtaa 6-0. Brassar. Salmingin laukaus ohi maalin. Pitkä kiekko ja aloitus siirtyy Kanadan kenttäpäätyyn. Jääkiekkokentän pituus on muuten 61 metriä ja kentän leveys 30 metriä. Nämä ovat maksimimitat, jotka yleensä ovat käytössä. Tuo puolustusalue, josta paljon aina puhutaan, on 17 metriä pitkä, siis alue, joka rajoittuu jatketun maalilinjan ja siniviivan väliin. Pitkä kiekko ja aloitus jälleen Kanadan kenttäpäätyyn. Ennen tätä ottelua oli Ruotsin maaliin tehty ainoastaan 9 takaiskua, joten Ruotsi oli 7 ensimmäisen pelin aikana selviytynyt puolustuksessaan todella erinomaisesti, mutta nyt tässä 8. ottelussa tulee sitten takkiin oikein isän kädessä, kun maaleja on syntynyt jo 6. Ruotsi itse ei ole pystynyt tekemään yhtään maalia. Larus käytti siinä jo jääpallon lyöntiäkin, mutta ei oikein hallinnut noita kikkoja. Ja sinne menee kiekko Ruotsin maaliin. Maalivahti Åström pudottaa kiekon eteensä ja Erik Weil on hyvin paikalla. Vetää kiekon alanurkkaan ja näin Kanada johtaa peliä 7-0. Ottelun 3. erää oli tässä vaiheessa pelattu. Siinä Åström pudottaa kiekon eteensä ja Weil ohjaa kiekon alanurkkaan. Ottelun 3. erää on tällöin pelattu 7 minuuttia 22 sekuntia. Yleisöllä on täällä mukanaan erilaisia tehosteita. Tuollaiset paloautojen sireeniäänetkään eivät ole millään lailla
vieraita tässä hallissa, missä yleisö parhaimmillaan eläytyy melko voimakkaasti mukaan pelin tiimellyksessä. Siinä näimme tuon Kanadan vaarallisen tilanteen uudelleen. Siinähän kiekko osui Ruotsin maalin ylärimaan, ponnahti sitten yli maalin. Ja erotuomari Raimo Sepposella on jälleen käsi nyrkissä. 2-minuuttinen tulee, syynä poikittainen maila. Ja Gilbert ei ole alkuunkaan tyytyväinen erotuomarin ratkaisuun. Raimo Sepponen on pitänyt hyvin otteet käsissään ottelussa, joka varsinkin ensimmäisessä erässä oli hyvin sähköinen. 2-minuuttinen siinä tulee, syynä poikittainen maila ja rangaistuksen saa Wayne Merrick. Jo toinen rangaistus tässä erässä Merrickin tilille. Kolmatta erää oli pelattu 8 minuuttia 1 sekunti. Kyllä Ruotsilla on ollut todella näitä ylivoimatilanteita erittäin paljon. Ja siitä huolimatta he ovat olleet lähes altavastaajan asemassa näissäkin tilanteissa. Tämä kuvastaa hyvin pelin asennetta ja pelin jakautumista. Kanada oli tähän otteluun valmistautunut kaikesta päätellen huomattavasti paremmin kuin Ruotsi. Ruotsi alistui jo ottelun alkuhetkistä lähtien kohtaloonsa. Joukkue aivan selvästi aristeli Kanadaa ja antoi ohjakset kanadalaisille, jotka kiittivätkin ystävällisyydestä. Ja ensimmäisessä erässä jo tekivät 3 maalia, toisen kokoman lisää toisessa erässä. Tässä kolmannessa erässä he ovat onnistuneet kerran ja johtavat peliä 7-0. Nyt Kanada pelaa siis jälleen vajaalla ja suorastaan näytösluontoisesti pitää kiekkoa hallussaan. Yleisöllä on hauskaa, yleisö täällä hallissa tuntuu olevan Kanadan puolella. Ei sen puoleen, ei ruotsalaisetkaan nyt niin kovin paljon tunnu taistelevan. Heidän kannaltaankin on peli selvästi menetetty. Mieliala on matalalla. Tämä on tietenkin vaarallinen asenne. Jatko-otteluissa saattaa myöskin Turkki kastua yhtä raskaasti kuin mitä se tulee kastumaan tässä ottelussa. Kolmannen erän ensimmäinen 10-minuuttinen on takanapäin ja viimeiset tehokkaat 10 minuuttia pyörähtävät hetken kuluttua käyntiin. Merrickin rangaistusaika on jäljellä vielä 2 sekuntia. Silloin kun tämä halli on suurin piirtein täynnä yleisöä, täällä on melkoinen meteli. Eri maiden kannatusjoukkoja on täällä runsaasti, ei vähiten tsekkoslovakialaisia ja myöskään kanadalaisia. Ja niin on Kanadan joukkue nyt jälleen täysilukuinen. Ja nämä huutokuorot voivat viritellä säveliään myöskin ottelujen erien välisillä tauoilla. Täällä Keski-Euroopassahan on tapana, että virvokkeita on saatavissa monenlaisia. Jos ääni käheytyy, niin sitä voi hieman kirkastaa, mutta mikäli tuo kirkastus tapahtuu kovin suurella voimalla, niin silloin tietysti siinä saattaa ääni muuttua
hieman passovoittoiseksikin. Ja Kanada hyökkää jälleen. LaRouche, Payment. Tämän laukaus kuitenkin Åströmin suojuksiin. Carlson sitten valttiin. Köns oli Valttinin laukauksen edessä. Ja niin Kanada pääsee jälleen hyökkäämään. Vail. Sitten LaRouche. Silverberg. Ja ruotsalainen pelaajat siinä kaatuvat, sotkeutuvat jo toisiinsakin. Persson. Ruotsin puolustus antaa kanadalaisten luistella melko vapaasti oman maalinsa luona. Gilbert. Persson taklaa hänet voimalla tuonne laitaa vastaan. Åström on menettänyt pelituoksinassa mailansakin. Persson kävi sen noutamassa hänelle ja niin on Ruotsin maalivahdilla maila. Runsaat 7 minuuttia vielä otteluaikaa jäljellä. Kanada johtaa 7-0. Salming. Ja ruotsalaiset tekevät jälleen paitsion. Siitä tämä pelikatko. Otteluaika on jäljellä 6 minuuttia 47 sekuntia. Tässä tilanne Ruotsin maalin edessä. Gilbert purjehtii siihen hyvin helposti. Suuntaa laukauksensa alanurkkaan. Hardy Åström pystyy kuitenkin torjumaan tuon kanadalaislähentelyn. Esposito. Köns. Jaks. Weinstock. Tämän laukaus, jonka maalivahti Esposito ohjasi mailallaan nurkkaan. Russell. Kiekko pyörii hiuksen hienosti ohi Ruotsin maalin. Hardy Åström oli siinä pahasti ulkona maalistaan. Salming. Brassar. Sitten kiekkoa tuo ylös Åhlberg. Smith. Esko Paltanen, joka edustaa Suomea kansainvälisen jääkiekkoliiton hallituksessa, kertoi juuri tuossa ottelun toisen ja kolmannen erän välisellä tauolla, että Kanadassa on tehty oikein parlamenttikysely siitä, että miksi Kanadasta on näin huono joukkue mukana näissä MM-kilpailuissa, mutta tänään heidän pelinsä on joka tapauksessa luistanut ja Kanadalla on vielä mahdollisuudet vaikka mihin. Ja tässä hidastuksena tuo tilanne tuolta Ruotsin maalin edestä hetkeä aikaisemmin, jolloin Åström oli täysin poissa pelistä. Sen jälkiseurauksena kiekko lipui hiljalleen
Ruotsin maalin ohi. Ja siten numerot taululla, jotka tällä hetkellä ovat 7-0, eivät muuttuneet. Otteluaikaa on jäljellä vajaa 5 minuuttia. Kanada pyörittää varsin näyttävästi Ruotsin joukkuetta. Ruotsi pääsee välillä hyökkäämään valttiin. Hän joutui kuitenkin sutaisemaan hädissään kiekon tuonne Kanadan nurkkaukseen ja niinpä ei toista keltapaitaista pelaajaa sieltä löytynyt, joka olisi voinut saada kiekkoa haltuunsa. Siinä keskialueen paitsio. Aloitus Kanadan puolustusalueelta. Aloituksessa vastakkain Esposito ja Eriksson. Sitten Greg Smith tuo kiekkoa ylös. Punaviivan jälkeen vetää kiekon toiseen nurkkaan. Siellä Esposito saa kiekon. Persson otti kiekon jo hanskaansakin. Kaskun ei tuosta tullut pelikatkoa, koska hän selvästi sulki kiekon hanskansa sisään ja heitti sen itselleen eteensä. No, väliäkö tuolla pelikatkolla nyt oikeastaan olikaan. Tässä nyt vain pelaillaan nämä ottelun viimeiset minuutit. Payman. Syöttö maalin eteen. Hyvin siihen purjehti jälleen LaRouche. Voimakkaasti hän työntäytyi Ruotsin maalin eteen. Payman vie kiekon maalin taakse, syöttää siitä etukulmasta eteen. Paikalla ei heti ollut oman joukkueen pelaajaa. LaRouche kiekon kuitenkin saa ja ohittaa helposti Weinstockin, mutta ei sitten onnistu viimeistelyssään. Uskon, että Kanadan joukkue 7-0 johdostaan innostuneena yrittää kyllä nyt toden teolla loppuun saakka ja yrittää pelata nollapelin omaan päätyynsä. Näissä MM-kilpailuissa tuo nollapeli on voittaneen joukkueen osalta onnistunut vain 2. Neuvostoliitto voitti alkusarjassa Saksan liittotasavallan 10-0 ja Ruotsi voitti alkusarjassa USA:n 9-0. Kenelläkään ei varmaan ole epäselvyyttä siitä, ketkä täällä voittolaulujaan virittelevät. He ovat kanadalaisia ja Kanada-fänejä, joita tuntuu hallissa olevan melko paljon. Kanada on pelannut ehdottomasti parhaan ottelunsa näiden MM-kilpailujen aikana ja tulee olemaan varteen otettava vastustaja myös jatkossa. Ottelun 2 viimeistä peliminuuttia lähtivät käyntiin. Huomenna on meillä
lähetys näistä MM-kilpailuista ykkösverkossa, jolloin seuraamme kello 21.35 alkaen Suomen ja Saksan liittotasavallan välistä ottelua. Sen jälkeen ylihuomenna perjantaina on jälleen mitalisarjaa luvassa. Ensin TV2 puolella 18.30 alkaen, jolloin vastakkain ovat Ruotsi ja Tsekkoslovakia. Ja sitten TV1 puolella perjantaina uutisten jälkeen kello 21.30 alkaen ottelu Kanada-Neuvostoliitto. Zetterström. Edberg. Köns. Viimeinen peliminuutti lähti samalla käyntiin. Feynman, hänen syöttönsä maalin eteen. Esposito laukaus. Feynman ja Nils-Olof Olsson vaihtoivat hieman vielä mielipiteitä tuossa ottelun viimeisen minuutin aikana. Kiekko jälleen Ruotsin kenttäpäätyyn. Ja Feynman antaa siellä hieman nyrkkeäänkin jo ruotsalaispelaajille. Tilanne rauhoittuu. Ja itävaltalaislinjatuomari Westreicher pääsee aloitukseen. Feynmanin laukaus ja Åström torjuu. Pitkä kiekko, otteluaikaa on jäljellä enää 19 sekuntia. Raimo Sepponen seuraa tarkkana siellä Feynmanin otteita. Aivan selvästi varoittikin jo herraa, että turhat rähinät pois, muuten tulee rangaistuksia. Viimeiset 10 sekuntia ovat käynnistyneet. Siinä korkea maila. Aloitus siirtyy Ruotsin puolustusalueelta pois tuohon keskialueelle siniviivan tuntumaan. Kanadan pelaajat niin kentällä kuin vaihtoaitiossakin ovat erittäin iloisia ja aloittavat voittojuhlansa jo ennen kuin ottelu on edes päättynytkään. Kanada johtaa 7-0 ja oletan, että tässä heidän joukkueensa tulee pelin päätyttyä esittämään melkoisen riemutanssin. Voitto on Kanadan joukkueelle makea. Hampton kiekon kanssa siellä ottelun päätöshetkillä. Ottelu on päättynyt ja Kanada on pystynyt pelaamaan 0 pelin omaan päähänsä. Kanada voitti Ruotsin 7-0 ja nousee nyt sarjatilanteessa
11 pisteeseen. Se ei kuitenkaan paranna tässä vaiheessa Kanadan sijoitusta. Loppuottelukierroksen ensimmäisen päivän jälkeen on johdossa Tšekkoslovakia, jolla on 13 sarjapistettä. Toisena on Ruotsi, sillä on 12 sarjapistettä. Kolmantena Neuvostoliitto, jolla on niin ikään 12 pistettä. Ja neljäntenä Kanada 11 pistettä. 4 kärkijoukkuetta ovat tässä vaiheessa 2 pisteen sisällä. Ja jännitys jääkiekkoilun maailmanmestaruuskilpailujen loppupäiville sen kuin vain nousee. Ruotsin ja Neuvostoliiton keskinäisen järjestyksen määrää joukkueiden keskinäinen ottelu.